Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Oho, voi! Tää on se akaamu. Niin on! Huh! Oot se kuullu? Mitä mä tänne on eksynyt? Tuu hyvää seurassa! Tää on Victoria! Täällä on Victoria! Hello! Liikaunina! Mennään eteenpäin. Tää tapahtuu ihan kummia juttuja. Joo. Ai mitä? Mitä kysyit? En mä tiedä. Me kysyy täältä. Tässä on joku housewife. Oi luoja! Eikö olla very happy? Katohan, kun pikkarin näkyy. Ei ollut pikkarin. Hei, mä tarviin sitä peiliä, jos se sitä ihan... Joku tekee vielä. Pukeutua. No niin.